Tervetuloa omastakin puolestani Käärin Petteri ja Suunnistusliiton huippu-urheilupäällikkönä. Toiminut käytännössä 2000 vuodesta lähtien ja välillä tuossa kävin sitten päävalmentajan roolissa käytännön valmennuksen parissa 3 vuotta eli 2017-2019 vuoteen asti. Timo, ole hyvä. Joo, olen Saarisen Timo, Suunnistusliiton nuorisopäällikkönä. Ja meillä vastaa lasten ja nuorten tapahtumista ja koulutuspuolelta ja sitä taustaa vasten sitten täällä täydentämässä Petterin esitystä. No niin. Timo nuorisopäällikkönä tietää enemmän lasten toiminnasta ja minä kenties sitten pyrin paikkaamaan tuonne nuorten puolelle näitä meidän linjauksia. Tuosta vähän pohjaa, eli meillä on lajianalyysi tehtynä 2008, niin sitä on tuossa matkan varrella sitten jonkun verran päivitetty ja sieltä sitten aikanaan 2017 tehtiin tämmöinen harjoittelulinjaus vauhtia, taitoa, kanttia, eli fysiikkaa, suunnistustaitoa ja psyykkeeseen liittyen harjoittelulinjauksia ja tätä oli tekemässä silloinen huippu-urheilupäällikkö Lindqvistin Katri, hänen johdollaan tätä tehtiin ja Salmen Janne oli tässä varsin vahvasti mukana. Ja myös sitten meidän valmennusjohto ja seuravalmentajat tiiviisti, heidätkin osallistettiin tämän tekemiseen. Ja tässä nyt tietysti 3 vartin aikana näitä harjoittelulinjauksia lasten ja nuorten osalta, niin ehkä sitä isoa kuvaa ehditään katsomaan ja ehkä semmoinen sitten hyvä tietää, että tämä nyt löytyy tuolta PDF:nä sitten meidän nettisivulta, eli tuosta esityksestä tuo linkki, niin sitä kautta pääsee tutustumaan tarkemmin. Lähtökohtana siellä meidän lajianalyysissä, niin siellä on tämmöinen kokonaisvaltaisen valmennuksen hymiö, eli silloin valmennusjohdon kesken mietittiin sitä, että mikä valmennuksessa on oleellista nimenomaan suunnistusvalmennuksessa, ja tietysti nämä fyysismotorinen harjoittelu ja suunnistustaidon harjoittelu, psyyken kehittäminen ja niin edelleen, ne on niitä keskeisiä juttuja, joita sitten on tuonne oikealla puolella olevaan kolmioon, eli tähän vauhtia, taitoa, kanttia linjaukseen viety ja nimenomaan siitä harjoittelun näkökulmasta. Vielä jos palataan tähän vasemmanpuoliseen hymiöön, niin totta kai se harjoittelun lisäksi, niin siinä on paljon tärkeitä oleellisia juttuja, jotka siihen urheilijan kehittymiseen vaikuttaa ja yhtä lailla sitten paitsi se ympärillä oleva toimintaympäristö, mikä sitten eri ikäluokissa voi olla painottua vähän eri tavoin, eli se perheen ja kodirooli totta kai on tärkeä siellä lapsuusvaiheessa, mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin vaikkapa se urheiluoppilaitos toimintaympäristönä, seuraharjoittelu, urheiluakatemian harjoittelu ja niin edelleen, niin sillä kaikella on tärkeä rooli se urheilija uralla. Ja edelleen kaikki tämmöiset talouteen, resursseihin, tukitoimiin liittyvät asiat. Jos nyt miettii sitä, että valmentaja täällä on tuolla ikään kuin sen toimintaympäristön ja urheilijan rajapinnassa, eli urheilijaksi ajatellaan tavallaan tuossa keskellä tuo keltainen alue, eli se psyyke on läsnä siinä kaikessa urheilijan tekemisessä. Ja se valmentajan rooli tässä kokonaisuudessa, niin voi ajatella varmaankin niin, että esimerkiksi lapsuusvalintavaiheen aikana, niin eihän se valmentaja voi ikään kuin hanskata ja handlata tätä koko kokonaisuutta, eli myös sitten niin kuin näihin tukitoimiin ja muuhun liittyen, niin se asiantuntijoiden rooli on siellä varsin tärkeä. Ja totta kai se asiantuntijoiden rooli korostuu sitten siellä iän myötä siinä vaiheessa, kun mennään sinne huippuvaiheeseen ja vaikkapa maajoukkuetason toimintaan. No sitten valmennuslinjausten tavoitteet, niin totta kai tässä pyritään siihen, että me puhutaan niin liittotasolla kuin seuratasolla urheilijat, valmentajat keskenään samaa kieltä, me ymmärretään toisiamme. Ja yksi semmoinen oleellinen juttu totta kai on se, että
että kun tavoitellaan sitä, että se urheilija suhtautuu siihen omaan tekemiseensä intohimoisesti ja siihen omaan kehittämiseensä intohimoisesti, ottaisi sen, tai että se olisi oma toimissa se tekeminen, niin kyllä sieltä ilon ja innostuksen kautta se varmastikin lähtee. Ja nimenomaan tässä lapsuus- ja valintavaiheen toiminnassa, niin ne on varmasti niitä tärkeitä juttuja. Pyritään nostamaan esille se, että mikä tässä on tärkeää, eli siellä kun mietitään sitä harjoittelua, eli se fysiikka, taito, psyyke, kaikkien ominaisuuksien kehittäminen. Ja sitten tietysti tämä nousujohteisuus, eli vaikka se kokonaisliikunnan määrä siellä pitääkin olla lähellä 20 tuntia keskimäärin viikossa, ja se kenties jopa laskee sitten se uran edetessä, mutta et kuitenkin niin kuin teho ja laadun suhteen se nousujohteisuus pitää siellä harjoittelussa näkyä. Ja yhtä lailla myös sitten tämä viimeinen kohta vaikkapa tässä, että vaikka se harjoittelu olisi, valmentautuminen olisi nousujohteista, niin täytyy myös ymmärtää se, että se kehittyminen ei mene raketin lailla sinne kaakkoon ja ylöspäin. Eli täytyy ymmärtää myös se niin valmentajien kuin urheilijoiden, että se motivaatio säilyy sitten niin siellä vastoinkäymisten keskellä. No sitten, jos mietitään näitä lajin muutoksia, tietty viimeisen 10 vuoden aikana esimerkiksi, niin mitään radikaaleja muutoksia ei ole tullut, mutta jos miettii vaikkapa siitä, että mitä tämä oli vielä 80-luvulla, eli meillä oli maastomatkat, meillä oli pitkän matkan kilpailuja käytännössä kaikki, ja meillä oli viestisuunnistus siinä henkilökohtaisen rinnalla. Sen jälkeen on tullut pikamatka, ensin sitten keskimatkaa ja jatkossa nyt sitten sprinttisuunnistus 2000-luvulla tai oikeastaan jo vuosituhannen vaihdetta ennen. Eli viimeisen, voi sanoa, että 10 vuoden aikana esimerkiksi kansainvälinen toiminta on mennyt siihen, että puolet matkoista on sprinttejä ja puolet on maastomatkoja. Ja ihan tässä viime vuosina, pari vuotta sitten tehtiin linjaus siitä, että esimerkiksi MM-kisat jaetaan vuorovuosin sillä tavalla, että juostaan maastomatkat ominaan ja sprinttimatkat ominaan. Nyt tämä korona sillä tavalla muutti sitä tilannetta, että esimerkiksi ensi vuonna MM-kisat kuitenkin on sitten niin, että siellä on sprinttimatkat ja maastomatkat Tšekissä samoissa kisoissa. Ja junnut edelleenkin juoksee totta kai omissa arvokisoissaan niin sprinttejä kuin maastomatkoja. Knockout tuli tuossa pari vuotta sitten uutena sprinttilajina mukaan, eli siinä on otettu vähän niin kuin mallia tuolta maastohiidon puolelta. Ja sitten suunnistustaidon arvioimiseen ja kehittämiseen liittyvät sovellukset. Aika moni varmaan lajin ulkopuolinenkin on seurannut GPS-lähetyksiä niin televisiosta kuin kenties sitten muutenkin, ja se on tietysti tuonut meille niin kuin oivan lisän siihen taidon kehittämiseen ja sen arvioimiseen. Ehkä valmistautumiseen voi todeta sen, että tämä kansainvälinen suunnistus, eli ne maastotyypit, joissa kisailla arvokisoja vaihtelee paljon, eivätkä ole sellaisia, mitä välttämättä meillä Suomessa löytyy niin helposti, ja se on niin kuin viime aikoina ollut varmasti sellainen iso huomioitettava asia, myöskin sitten jo ihan niin kuin nuorten huippujen valmistautumisessa. Joo, ja tietysti tämä sprintin myötä se, että sprintti juostaan kuitenkin yleensä kovalla alustalla, ellei asfaltilla, niin ainakin sitten puistoissa ja kuitenkin huomattavasti kovemmalla alustalla kuin mitä keskimäärin näitä maastokisoja, eli siellä maastossa se pohja paljon enemmän vaihtelee, eli sitä kautta tavallaan tuonne valmennukseenkin, niin se hermolihasjärjestelmän kehittäminen, niin sen rooli on varmaan tässä nyt viimeisen 10-20 vuoden aikana selkeästi kasvanut ja merkitys kasvanut. No sitten taidolliset marginaalit kaventuneet, kyllä kilpailut on nykyään, ne on paljon tiukempia ja
äärimmäisen vähän siellä niin kuin arvokisoissa sitten mitallisesti niitä virheitä tekee, että se on 5-10 sekuntia per kilometri, mitä virheitä sallitaan. Ja vielä ehkä tuohon huippu-urheilijoiden elämäntapaan liittyen, niin semmoinen ammattimaisuus viime vuosien aikana. Urheilijat, keski-eurooppalaiset, käy käytännössä valmentautumassa Pohjoismaissa, juoksee suunnistaa suomalaisissa tai pohjoismaisissa seuroissa ja sillä tavalla niin kuin haetaan sitä. Ei pelkästään leirityksen kautta, vaan myös sitten tämmöisen pidempiaikaisen asumisen kautta sitä, että saadaan ne maastotyypit ja kartoitustyylit haltuun. Okei, Timo jatkaa tästä. Joo, jos mennään sen lasten ja nuorten puolelle vielä niin kuin enemmän, mikä tässä on tänään tietysti se teema, niin kuin on todettu ja on tutkimuksessa havaittu se, että nämä perusliikuntataidot on tätä nykyään aika paljon heikommat ja tullaan heikommalla pohjalla siihen urheiluharrastuksen pariin. Ja se, että se, mikä on ehkä ollut koululla ja kodeilla tehtävänä ennen ne perusvalmiudet, niin niitä siirtyy aika paljon myöskin sinne seuratoiminnan puolelle, ehkä lajista riippumatta. Ja tämä on otettava myöskin huomioon silloin, kun suunnitellaan sitä seuran harjoitus- ja valmennustoimintaa. No, tässä on sitten nostettu ehkä asioita, mitä tavoitellaan tämmöisellä tavallaan linjauksella, mitä muutoksia siihen toimintaan siellä seuroissa nyt ennen kaikkea, koska siellä toteutetaan tätä harjoitustoimintaa, valmennustoimintaa. Meillä tämä on nyt jaoteltu tässä tämmöisiin 7-12-vuotiaiden lasten osuuteen, eli se tietysti, että me saadaan vahvempaa, parempaa seuravalmennusta, sitä osaamista koulutusten kautta lisää lapsia lajin pariin. Toki pitää muistaa se, että tässä on tulossa sellaisia ikäluokkia, jotka on aika pieniä, niin se absoluuttinen määrä, jotka harrastaa vaikka suunnistusta tai yksilökestävyyslajia, niin ei ne varmasti välttämättä lisääntymässä ole se porukka. Mutta se, että se pääpaino, niin kuin tuossa on tullut aika monessakin esityksessä, niin on näissä motorissa perustaidoissa, monipuolisessa liikunnassa, myöskin siellä niin kuin lajiharjoittelun sisällä. Ja se, että synnytetään se semmoinen lajirakkaus tässä tapauksessa siihen suunnistukseen. Sitten kun mennään eteenpäin tuonne yläkouluikäisille, niin siellä entistä enemmän mekin haluttaisiin suunnistuksessa ohjata sinne se ammattimaisempaan seuratoimintaan osa-aikaisia päätoimisia valmentajia seuroihin toteuttaa tälle tärkeälle ikäryhmälle sitä toimintaa. Sitä tukee vahvasti yläkouluohjelma, yläkoululeiritys ja suunnistus on ollut tosi vahvasti mukana heti alusta asti, ja ne on todella suosittuja nämä leiritykset, ja tuovat sitä lisäarvoa kyllä ihan ehdottomasti tähän ikäluokkaan. Niin kuin vähän yleisuudessakin viitattiin, tämä runsas ja monipuolinen kokonaisharjoittelu, se koostuu erilaisista paloista, ja tuolla myöhemmin tullaan sitten vielä vähän pureutumaan tähän ikäluokkakohtaisesti, että mitä niitä asioita on. Meillä tämä suunnistusajattelu on niin kuin isossa roolissa, koska se on keskeinen osa lajia, se suunnistustaito. Se määrittää hyvin paljon sitä kokonaisuutta. Sitten tuo monilajisuus, jonka ehkä vähän nostan semmoisena kriittisenäkin asiana. Meillä Suomessa urheilussa paljon puhutaan niin kuin joka paikassa sitä monilajisuutta ja monipuolisuutta, mutta vähän se tuntuu olevan joskus sellainen korulause, eli onko kuinka mahdollista harrastaa useampaa lajia tuossa iässä vielä seuratoiminnassa. Välillä näyttää siltä, että on lajeja, joissa se seuratoiminnan tai se harjoittelu siellä tällä ikäluokalla on jo niin monta kertaa viikossa tapahtuva, että siinä on vaikea harrastaa monia lajeja niin kuin rinnakkain. Ja tähän ehkä haluaisi sellaista muutosta, että se, että meillä tuntuu, että lajivalinta tulee Suomessa tosi varhaisessa vaiheessa erikoistuminen, niin se ei välttämättä ole hyvä asia, mutta me pyritään siihen, että suunnistajat harrastaisivat myöskin palloiluja, harrastaisi kenties voimistelua, uintia. Meillä se monilaisuus nähdään monesti siihen toiseen yksilökestävyyslajiin liittyen, eli meillä on paljon hiihtäjiä, jotka suunnistaa ja toisinpäin. Meillä on kestävyysjuoksijoita, jotka suunnistaa ja toisinpäin. Mutta että vielä ehkä sinne niin kuin laajemmalti sitä monilaisuutta. Sitten tämä, kun ruvetaan puhua jo nuorista huippu-urheilijoista, niin kuin maajoukkueen tasolla, niin siellä sitten on huomattavasti enemmän tekijöitä. Siellä puhutaan näistä tavoitetasoista myöskin sit siinä fyysisen ominaisuuksien osalta. Taidon puolella tullaan siihen, että se suorituksen hallinta on entistä isommassa roolissa. Tämä alin kohta, eli maasto- ja kokemuspain kasvattaminen tulee kyllä nykyään jo hyvin nuorilla. Eli suunnistusmaailma on auennut aika paljon, eli perheet, seurat tekee
suunnistusmatkoja semmoisiin maihin, jotka ehkä vielä 10 vuotta sitten niitä ei pidetty edes suunnistusmaina, ja näin saadaan sitä maasto- ja kokemuspankkia laajennettua jo hyvin varhaisessa vaiheessa, mikä on erittäin tärkeää, kun mietitään menestymistä sitten aikanaan vaikka siellä huippuvaiheessa arvokilpailuissa. No, tässä on tuttu kuva, jossa tavallaan on näiden eri ominaisuuksien harjoitettavuus, ja tähän myöskin tietysti se seuraharjoittelu ja valmennus kannattaa rakentaa. Silloin Hiidon esityksessä ei puhuttu enää herkkyyskausista, mutta ehkä oleellista huomata juuri se kuitenkin, että miten se ikä vaikuttaa erilaisten ominaisuuksien harjoitettavuuteen ja se, että ne ei ole mikään ei ole toisiaan poissulkevia, se, että ei pidä unohtaa jotain ominaisuutta myöskään siellä myöhäisemmässä vaiheessa. No, sitten jos ajatellaan katsoa tätä linjausta vähän laajemmin muutaman kuvan kautta, niin tässä näkyy harjoittelun painopisteet tuolla sinisellä, eli tämmöinen kehä, joka lähtee tuolta ihan nollavuodesta päätyen tuonne kestävyysurheille vielä ihan sopivaan ikään noin 35 vuoteen, ja sitten tuolla punaisella sisäpuolella menee sitten nämä vaikuttavat tekijät. Eli täällä monipuoliset liikuntataidot lähtee sieltä ihan lapsuudesta kestäen sinne murrosikään saakka, ja siihen rinnalle lähtee sitten kehittyy se urheilun elämäntapa ja se lajirakkaus myöskin. Ja sitten kun mennään sinne yläkoulujasta lukioikään, sitten ollaan sen kestävyyslajin yleisissä niin kuin fyysisissä ominaisuuksissa, ja mitä pidemmälle mennään, sitten tullaan siellä nuorten huippuvaiheessa suunnistuksen vaatimiin fyysisiin ominaisuuksiin. Eli tällä tavalla sitä polkua tavallaan hahmotetaan. No, tässä on sitten sama nyt jaotteluna siten, että meillä on tässä hetken päästä esiin tulevat ikäryhmät ja tässä pyramidin muodossa, ja toki kuvataan asiaa sillä tavoin, kun se menee ehkä väestönkin mukaan, eli tuolla alhaalla tuo isoin palkki on ne lajiin mukaan tulevat lapset, jotka innostuu suunnistuksesta, ja sitten tuolla aivan pyramidin huipulla on sitten se terävin kärki, jotka nimenomaan huippu-urheilun näkökulmasta on sitten niitä, jotka tavoittelee vielä menestymistä arvokilpailuissa. Ja täällä vasemmalla on sitten koottuna niitä asioita, jotka liittyy siihen kuhunkin ikäluokkaan, eli ne tärkeimmät teemat. Tässä on ehkä semmoinen kuva, johon pysäydytään vähän pidemmäksi aikaa, eli tähän on rakennettu nyt hyvin lajitermistöön sopivasti suunnistajan polku sillä tavoin, että siellä on nämä äsken mainitut ikäkaudet ja teemat, ja sitten se, mikä tässä on ehkä merkityksellistä kokonaisuuden kannalta, on se, että tuonne yläkertaan on koottu myöskin niin kuin Suunnistusliiton näkökulmasta ja Suunnistusliiton toimia, joita tässä eri vaiheissa viedään eteenpäin. Eli tämä valmennuslinjauksen läpivieminen ja sen jalkauttaminen pitkälti sinne seuratoimintaan tulee meillä myöskin lasten ja nuorten tähtiseurojen kautta. Meillä on noin 30 lasten ja nuorten tähtiseuraa, jossa on eri kokoisia seuroja, ja sieltä on helppo aina auditoinneissa ja muissa myöskin nostaa näitä valmentautumiseen ja seuran urheilutoimintaan liittyviä asioita tästäkin näkökulmasta. Sitten kun me mennään eteenpäin sinne 15-19 vuoteen, jolloin tavoitteeksi astaa huippusuunnistus, meillä on Suunta huipulle -seuroja ollut projektissa mukana nyt tässä jälkimmäisessä vaiheessa 6 kappaletta. Ja siellä taas sitten nostetaan siinä kehittämisprosessissa esille niitä asioita, jotka vie eteenpäin tätä huippusuunnistajaksi tavoittelemista niiden nuorten osalta. Mitä se tarkoittaa siellä seuratoiminnassa, seuravalmennuksessa? Ja sitten on vielä huippu-urheilun tähtisarjat tällä hetkellä 3 kappaletta, joissa sitten myöskin on tämä maajoukkue-toiminta. Sitten siellä kulkee meidän leiritys, eli keskellä mennään Suunnistusliittoon, ei suoraan liittyvät yläkoululeiritys ja urheiluoppilaitokset, eli urheilulukiot sekä ammatilliset oppilaitokset, mutta sitten meillä on vielä akatemiatoiminta 3 paikkakunnalla, johon sitten pääsee myöskin kyllä osallistumaan näitä vähän nuorempia urheilijoita, mikäli he kuuluvat näihin meidän maajoukkueisiin. Leiritoiminnassa tämmöinen läpileikkaus, meillä on lasten ja nuorten suurin suunnistusleiri, leimausleiri, koko on noin 1700 osallistujaa 8-vuotiaista sinne 18-vuotiaisiin. Siellä tämä valmennuslinjaus näkyy myöskin siinä ohjelman suunnittelussa, harjoitusten toteuttamisessa, ja siellä myöskin taitotasot on määritelty
siten, että ne vastaa sen kunkin ikätason sopivia harjoituksia. Volleyri on valtakunnan oropokuleiri 15-16-vuotiaille. Tänä vuonna jäi pitämättä, mutta ensi vuonna laajennetaan, otetaan se yksi välijäänyt ikäluokka väliin. Se tavoittaa noin 140 urheilijaa, jotka sitten on tämän vauhtia, taitoa, kanttia valmennuslinjauksen mukaisessa leiriohjelmassa siellä. Ja Petteri voi jatkaa vielä ohuesti tuon yläkerran tuolta. No niin joo, siinä tämä suunta huipulle -leiritys, tämä on tosiaan semmoinen käytännössä 17-20-vuotiaille kohdennettu leiritys, josta meillä on nuorten maajoukkue valmentaja on vastuussa siitä, ja siihen on valittu esimerkiksi ensi kaudelle 35 urheilijaa, tyttöä ja poikaa. Ja sitten nuorten maajoukkuetoiminta, siellä 23 urheilijaa, joista hieman enemmän on tyttöjä kuin poikia. No sitten on tämmöinen 21-25-vuotiaiden ryhmä Team 2025, joka tuon nimensäkin mukaisesti oikeastaan se päätähtäin on tuolla muutaman vuoden päästä kotikisoissa 25. Ja siihen kuuluu 7 miestä, 7 naista. Ja sitten maajoukkue, tällä hetkellä meidän kärkiurheilijat, 4 miestä, 5 naista, eli 9 urheilijaa yhteensä. Kun tätä kokonaisuutta katsoo, niin tietysti se seurojen rooli, varsinkin täällä lasten ja nuorten toiminnassa, niin se on äärimmäisen tärkeä, mutta yhtä lailla tietysti meidän maajoukkueurheilijat ja nuorten maajoukkueurheilijat, ne tulee, aika moni heistä tulee niin kuin meidän tämmöistä huippuseuroista, keskeisistä seuroista, ja tietysti niin kuin kaikessa tässä toiminnassa, kun siellä on urheiluakatemia toimintaa meidän näissä kolmessa pääkeskuksessa, Helsinki, Tampere, Turku, ja urheiluoppilaitostoimintaa, niin ikään näillä samoilla paikkakunnilla, sitten on vielä Vöyri, ehkä semmoinen FSO, eli ruotsinkielisten keskus, niin se urheilijan näkökulmasta se valmennuksen roolituksen selkiyttäminen on tietysti aika oleellista, ja tietysti se henkilökohtainen valmentaja siellä on aina niin kuin päävastuussa siitä urheilijan kehittämisestä, ja sitten maajoukkueen valmennus, akatemian valmennus, seuravalmennus, siinä täytyy se vuoropuhelu toki toimia, mutta et sieltä sitten nämä valmennukset tai valmentajat, käytännössä maajoukkueen valmentajat, heidän roolinsa on sparrata sitten sitä urheilijan valmentajaparia. No tästä näkyy sitten tämä meidän lajin haaste, eli loppuaika ei koostu pelkästä fysiikasta, se koostuu totta kai myös sitten oleelliselta osin siitä taitopuolesta, eli kognitiivisista taitotekijöistä, sitä, että miten ne on kehitetty tappiinsa. Mä ehkä itse lisäisin tähän vielä sen psyykkisen puolen, eli suorituksen hallinnallahan sitten pidetään tämä koko paletti kasassa, ja Näin ollen niin kuin se vauhti, taito ja kantti, kaikki ne ovat yhtä merkityksellisiä sen loppuajan näkökulmasta. Ja kaikkia ominaisuuksia on harjoitettava. Sitten tässä, vaikka nyt ei suoranaisesti liity siihen lasten ja nuorten harjoitteluun, niin ehkä taustaksi vähän niitä kansainvälisiä vaatimustasoja. Ja taito-ominaisuuksien näkökulmasta tietysti yksi semmoinen äärimmäisen oleellinen juttu, mihin Timo jo tuossa aikaisemmin viittasikin, on nimenomaan se, että kun kansainvälisiin kisoihin mennään, niin maastotyypit vaihtelee käytännössä kisasta kisaan. Ja tavallaan niiden maastotyyppien hallitseminen ei pelkästään taitopuolella ja tavallaan se kartoitustyylien hallitseminen, niin myös itse tulee tuolla fyysisellä puolella niin kuin haasteeksi. Eli millä tavalla vaikkapa sitä fyysistä harjoittelua painottaa sen vuoden mittaan. Taitopuolella edelleen tuo kyky virheettömiin suorituksiin kaikissa maastotyypeissä kaikilla kilpailumatkoilla. Meillähän tietysti täytyy muistaa, että osa urheilijoista panostaa ensisijaisesti sprinttiin. Osalla on ne perinteiset maastomatkat on niin kuin päätähtäimenä. Mutta vaikkapa nyt nuorten sarjoissa siellä kuitenkin samat urheilijat, jotka valitaan sinne nuorten MM- tai EM-kisoihin, niin käytännössä kaikki urheilijat juoksevat sprinttiä ja maastoa, ja sillä tavalla se paletti täytyy niin kuin varsinkin siellä nuorten puolella niin olla hyvin hallussa niin kuin molemmilta osin.
No sitten fyysis-motorisissa ominaisuuksissa ehkä just siellä niin kuin juoksuvauhdin puolella, eli hengitys- ja verenkiertoelimistötaso, niin toi nyt ehkä näin kansantajuisesti niin aika hyvin kuvaa sitä vaatimustasoa, että meidän kansallisen kärkitaso-urheilijat, puhutaan nyt sitten nuorista tai aikuisista, niin kyllä se varmasti semmoinen kansallinen kärkitaso kestävyysjuoksussa on se, mihin tulisi pyrkiä. Et sitten kun ollaan sillä tasolla, niin voi sanoa, että se fyysinen taso riittää siihen, että voidaan myös kansainvälisesti tehdä kovaa tulosta. No sitten hyvä lihaskunto, voimataso, nopeus, ketteryys, se, että mikä on hyvä tai riittävä lihaskunto, mikä on riittävä voimataso. Näitä me tuossa kuvataan kohta niitä vaatimustasoja, mutta oleellista on nimenomaan se, että se hermolihasjärjestelmän kehittäminen on siellä oleellisessa, tai sillä on merkittävä rooli. No sitten psyykkiset ominaisuudet. Täälläkin ehkä sitä niin kuin, se on ehkä veteen piirretty viiva, että millä tasolla joku psyykkinen ominaisuus on, mutta oleellista on tietysti se, että urheilijat on itseohjautuvia ja tuntevat itsensä. Ehkä semmoinen niin kuin nimenomaan kilpailuominaisuuksiin liittyen toi keskittymisen ja stressinhallinta ja ehkä myös sitten niin kuin vielä harjoittelupuolellakin niin tunteiden hallinta. Nämä on semmoisia asioita, että mitä tietysti pitää pyrkiä harjoittamaan sen uran kehittyessä. Ja tässä nyt varmaan niin kuin omalta osaltaan se asiantuntijuuksien rooli tulee niin kuin esiin, eli välttämättä se valmentaja ei aina ole se paras psyykkinen valmentaja. Ja sitten tässä kuvassa on esiteltynä näitä harjoitteluun ja ominaisuuksiin liittyviä juttuja aina tuolta lapsuusvaiheesta tuonne noin 24-vuotiaaksi. Ja tässä nyt sitten on tuossa ylempänä näkyy näitä nimenomaan kestävyysominaisuuksiin liittyviä juttuja sinisellä ja sitten tuossa vihreällä värillä on kuvattu suunnistustaitoharjoittelun määrää ja sitten täällä alempana esimerkiksi se, että millä tavalla se vaikkapa harjoittelu tulisi näkyä myös sitten siinä vauhdissa ja virheettömyydessä, eli niin kuin totesin jo tuossa aikaisemminkin, niin ehkä se nimenomaan, jos maastosuunnistuksestakin puhutaan, niin alle 10 sekuntia per kilometri olisi ehkä se tavoitetaso, mihin pitäisi pyrkiä. Se huomio, mikä tuossa vaikkapa nyt kestävyysjuoksun linjauksia, kun kuuntelin, siellä puhuttiin noin 20 tunnin tuommoisesta yleisliikuntamäärästä tai kokonaisliikuntamäärästä. Tämä on semmoinen linjaus, mikä aikanaan, kun huippu-urheilun muutosryhmä teki työtään vajaa 10 vuotta sitten, niin silloin linjattiin suunnilleen näin, että 20 tuntia viikossa lasten tulisi liikkua. Ja se varmaan on semmoinen ehkä ohjaava tavoitetaso ja se, että kuinka moni sitten viime kädessä pääsee sen tyyppiseen kokonaisliikunnan määrään ja sitä kautta sitten siihen, että jaksaa harjoitella ja toisaalta, että se harjoittelu voi olla sitten laadukasta ja nousujohteista tuolla nuorten sarjan viimeisinä vuosina ja sitten viimeistäänkin huippuvaiheessa, niin tässä nyt on kuitenkin osviittaa siihen, että mitä se harjoittelu nimenomaan määrien suhteen tulisi olla. Ja oleellista on se, että se yleisliikunta, mikä tuolla on mainittu, niin sen määrä tietysti on nuoremmilla suurempi ja se itse lajiharjoittelun määrä pienempi. Ja sitten kun lähestytään sitä varsinaista huippuvaihetta, niin ne käyrät alkaa sitten mennä niin kuin toisinpäin. Ehkä semmoinen nosto vielä, kun täällä puhutaan kuivaharjoittelusta, niin avataan nyt niille, jotka eivät suunnistusta tunne, niin tämä tarkoittaa nimenomaan sitä harjoittelua, mitä tehdään vaikkapa siellä työpöydän ääressä tai kotisohvalla, eli tutkitaan karttoja ja vaikkapa netistä GPS-seurantoina kisasuorituksia tai harjoituksia ja niin edelleen. Eli sen rooli on varsin merkittävä
nimenomaan sen suunnistusajattelun kehittämisessä ja varsinkin tuolta sitten 15-vuotiaasta eteenpäin, niin kyllä se intohimo pitäisi suuntautua paitsi siihen fyysiseen harjoitteluun, niin myös sitten sinne kognitiivisen taidon kehittämiseen ja suunnistusajattelun kehittämiseen sitäkin kautta. Ja tässä sitten, nämä nyt ei tietenkään mitään absoluuttisia totuuksia ole, nämä tavoitetasot tai puhutaanko vaatimus- tai tavoitetasoista, niin meidän testipatteristossa siellä on käytännössä kestävyystesteistä on esimerkiksi 3 tonnia ja 5 tonnia radalla on ne meidän perustestit, mitä me teetetään hyvin paljon ja mitä käytetään kriteereinä vaikkapa meidän toimintaan, leirityksiin, maajoukkueisiin pääsemiseksi. Ja sitten on tämmöisiä ominaisuustestejä. 200 metriä kuuluu meillä niin kuin tänne ehkä sinne hermolihasjärjestelmän kehittämiseen liittyen sinne ominaisuustesteihin. Ja niin ikään siellä on tuo kymppiloikka ja minuutin hyppytesti, eli sormet käy maassa ja sitten ottaa tuolla 10-20 senttiä yläpuolella seinään ja siitä sitten hyväksytyt suoritukset lasketaan. No sitten tämä jalat rekkiin riipunnasta, tämä on semmoinen keskivartalon aika lailla kokonaisvaltainen testi ja siinä nyt ehkä sekin, että millä tavalla kykenee rekrytoimaan noita keskivartalon lihaksia, niin tulee esiin. Ja siinäpä se, no joo, sitten on vielä yksi semmoinen oleellinen testi tässä nyt on, että kisakalli on 5 kilometrin maastotesti. Meillähän nuo maastotestit, niin no pian tullaankin siihen meidän testipatteristoon, mutta käytännössä meillä on valtakunnallisesti semmoinen 2-13 maastotestirataa, 2,5 kilometrin rataa, jota sitten eri ikäluokat juoksee 5 kilometriä, 7,5 kilometriä ja 10 kilometriä. Ja täällä nyt on arvioitu myös sitten sitäkin, että kun puhutaan aikuishuipuista, niin ehkä se 5 tonnin tavoitetaso, niin nimenomaan sprinttereillä, jotka juoksevat kovalla alustalla ja joka on ehkä lähempänä sitä ratajuoksua, niin ne tavoiteajat on myös sitten vähän kovempia. Toki sitten, jos miettii vaikkapa miehissä 5 tonnin aikaa 14.30, niin kyllä kansainvälisesti löytyy niitäkin tekijöitä, jotka pystyy juoksemaan sen suunnistajista alle 14 minuuttia naisissa, jos täällä on tavoitetasona sprinttereillä se 16.55, niin maailman kärkisuunnistajat juoksee se alle 16. Sen haluaisin nostaa niin kuin seuravalmennuksen näkökulmasta, että tämä taulukko on äärimmäisen hyvä niille nuorille. Osoittaa myöskin vaikka se 1000 metrin tavoitetaso tuolla, että missä se oma niin kuin taso menee ja miten niitä harjoituksia rakennetaan siellä seurassa, kun vaikka juostaan talvikaudella hallissa tai näin, niin nämä on äärimmäisen hyviä ohjenuoria siihen, että mihin pyritään ja mitä se vaatii vaikka siltä 200 metrin vauhdilta. Että jos halutaan juosta 30, joskus 1000 metriä, niin se ei riitä, että juostaan aina 4 minuutin vauhtia ne harjoitukset, vaan siellä pitää löytyä sitä varianssia, niin kuin kohta tullaan niihin. Joo, ja se, että vaikka tässäkin nyt näkyy esimerkkinä 200 metrin tulosten kohdalla, että se tavoitetaso on tuolla 21-vuotiaana vaikkapa tuo 30 sekkaa naisilla ja miehillä 25 sekkaa ja sitten ehkä pikkasen piirun verran siitä pitäisi vielä kiristää tuonne 24-vuotiaaksi, mutta kyllä mä ainakin itse henkilökohtaisin näkisin, että se nopeusominaisuus, niin se voisi olla hyvinkin jo lähellä sitä aikuisten tasoa, niin tuolla 18-vuotiaana tai viimeistäänkin parikymppisen. Eli se harjoittelu pitäisi jo siellä valintavaiheen aikana olla sen suuntaista, että nopeusominaisuudet kehittää nimenomaan silloin. Hyvä. Sitten mennään vähän nyt ikäkausittain eteenpäin, päästään siihen käytäntöön. Eli tässä on nyt ensimmäisenä se 10-13-vuotiaat, eli ne suunnistuksesta innostuvat. Ja siellä taustalla tietysti se, että suunnistus on vahvasti perhelaji ja lajiin tullaan yleensä mukaan niin kuin vanhempien kautta. Onneksi tänä päivänä aika paljon löytyy myöskin niitä, jotka löytää lajin muuta kautta ja se tuo myöskin meidän seuratoimintaan ja valmennukseen semmoista niin kuin ulkopuolista näkökulmaa ja osaamista. Se, mikä on hirvittävän tärkeää tämän ikäisillä ja vielä myöhemminkin, on se kavereiden rooli. Eli vaikka me puhutaan yksilökestävyyslajista, niin suunnistus on mitä suuremmassa määrin joukkueen laji.
erilaisten tapahtumien, viestien ja muiden niin kuin vuoksi. Ja se kannustava ilmapiiri ja kaverit, taitavat ohjaajat pitää niin kuin ne lapset myöskin mukana sen lajissa. Jos mennään fyysiseen harjoitteluun tarkemmin, niin se monipuolisuus, mitä tässä yleisurheilun esityksessä mainittiin, eli siellä pitää olla näitä nopeusharjoituksia, lyhyitä, ketteryyttä vaativia harjoituksia, sitä tasapainoa, voiman kehittämistä, kehon hallintaa. Eli se niin kuin fysiikkapuoli ei saa olla sitä, että me juostaan niitä puuduttavia pitkiä lenkkiä pelkästään, vaan haetaan myöskin sen nopeuden kautta sitä juoksukykyisyyttä sit siellä omassa lajissa. Meidän alustat on hyvin monipuolisia, eli pitää pystyä juoksemaan heikommassa maastopohjassa, välillä pitää pystyä vaihtamaan sitä juoksurytmiä ja nopeutta, ja sen tyyppisiä metsätaitoratoja, metsäparkouria, vastaavia pitää sitä harjoittelusta löytää. Ne on myöskin semmoisia hauskoja kokonaisuuksia niille pienille suunnistajille. Eli se, että nämä ei tulisi nämä ominaisuudet sellaisena päälle liimattuna, vaan ne on hyvin rakennettu sen monipuolisen yhden harjoituskerran sisälle, joka rakentuisi siitä verryttelystä lähtien, ja siellä sitten tehdään myöskin leikinomaisesti näitä asioita. Mutta edelleen iso juttu on se, että tehdään eri lajeja monipuolisesti. On se sitten ohjattua seuratoimintaa tai on se sitten perheen kanssa tehtävää monipuolista liikuntaa. Mä väitän, että se arkiliikunnan määrä, vaikka me puhutaan niistä tunneista, niin semmoinen tunne tämän päivän lapsista on, että näinköhän sitä tulee ihan riittävästi. Ja sitä pitää myöskin seuratoiminnassa pystyä jo korostamaan ja tuoda sitten vaikka useampina harjoituskertoina sinne oman lajin sisälle. Jos ei pystytä harrastamaan seurassa eri lajeja, niin silloin tuodaan sen yhden lajin harjoituksinta monipuolisia ominaisuuksia. Sitten tämä vihreä teksti on se, mikä tekee meidän lajista sen kaikkein niin kuin haastavimman. Jos ajatellaan tätä ikäluokkaa ja laji ja suunnistus, jossa on tavoitteena päästä paikasta A paikkaan B ja tehdä se sitten vielä kilpailussa mahdollisimman nopeasti, niin se, että meillä ne spatiaaliset taidot, eli se avaruuden hahmottaminen, se kehittyy lapsilla eri ikäisenä, ja ne pitää olla tietyssä vaiheessa, jotta ylipäätänsä voi ymmärtää kartan ja maaston yhteyden ja selvittää tavallaan sen suunnistustehtävän. Ja sen niin kuin harjoittaminen tässä nuorimmissa ikäluokissa, se on myöskin haastavaa, ja se, että tehdään riittävän yksinkertaisia juttuja, se, että se on vauhdikasta, se on vaihtelevaa. Voidaan tehdä labyrinttisuunnistusta, tötsäsuunnistusta, tämmöisiä harjoituksia, missä nämä taidot tulee esille, nopeat suunnanmuutokset siinä liikkumisessa, ei välttämättä tehdä sitä ainoastaan perinteisellä kartta-maastotavalla. Ja se, että meillä on paljon toistoja ja sitä niin kuin harjoituksen osuus niin kuin suunnistuksessa voi olla vaikka aika pienikin loppujen lopuksi. Mutta toki meidän pitää miettiä myöskin sitä, että tämän ikäisillä suunnistuskilpailu suoritusaika, se on sprintissä noin 10 minuuttia, ja sitten kun mennään 13-vuotiailla sinne pidempään maastomatkaan, niin ollaan 20-25 minuutin suorituksessa, joka itse asiassa ajallisesti on aika pitkä kuitenkin, niin se, että pitää pystyä harjoittelemaan myöskin tätä kokonaissuorituksia, jolloin tulee erilaisia rastivälejä, tulee sitä suorituksen hallintaa. Sitten kun mennään yläkouluikäisille suunnattuun toimintaan ja harjoitteluun, niin siellä on ehkä tämä, että opitaan sitä harjoittelukulttuuria, opitaan sitä siellä seuran ryhmässä ja totuttaudutaan semmoiseen suunnitelmallisuuteen. Seuroilla hyvät harjoituskalenterit ja semmoinen rytmi auttaa sitä nuorta urheilijaa suunnittelemaan sitä omaa harjoittelua vaikka vanhempien kanssa, ja sitten ehkä se 15 alkaa olemaan se ajankohta, jolloin se henkilökohtaisen valmentajan rooli tulee sinne jo merkittäväksi. Edelleen monipuolisuus, nopeuden korostaminen, liikkuvuus, pidetään siellä harjoittelussa mukana näitä erilaisia, ei välttämättä niin lajiin liittyviä juttuja suoraan. Ja se, että otetaan siellä suunnistuksen puolella ne perustaidot hanskaan tässä iässä ja tuodaan se harjoittelu kilpailujen kautta. Suunnistuskilpailu on paras mahdollinen suunnistusharjoitus, siellä on puitteet kunnossa, ja se on tehty viimeisen päälle kartalle, ja siellä tulee myös se painetilanne. Tässä on niin kuin nostettu avainharjoituksia tämän ikäisille, en lähde niitä sen tarkemmin käymään läpi, mutta se mikä on, niin kannustetaan niihin juoksukilpailuihin tai muun lajin kisoihin myöskin, eli laitetaan itse ahtaalle niissä, koska suunnistuksessa helposti pystyy kilpailemaan, kun ollaan yleisön katselta piilossa, niin siellä on helppo ottaa myöskin sitä happea itselle siellä suorituksen keskellä.
se ei ole niin helppoa silloin, kun mennään raakaa kelloa vastaan tai juostaan toisia vastaan. Materiaalista löytyy esimerkki harjoitusviikkoja, ei lähdetä niitä käymään tässä sen enempää läpi, mutta se monipuolisuus ehkä täältä poimittuna ja se nopeus. Eli pidetään se nopeus koko ajan siellä yllä osana harjoituksia tai jopa ihan yksittäisenä harjoituksena, jossa keskitytään vaan siihen nopeuteen. Otetaan siinä mallia sieltä yleisurheilun puolelta. Suunnistuksessa perinteisesti on ehkä vähän sitä nopeuden roolia väheksytty, mutta tämä sprintti on tuonut onneksi siihen aika paljon muutosta. Hyvä. Sitten seuraavaan ikäluokkaan, Petteri. Joo, tässä on tietysti, mennään jo sinne huipulle valmistavaan vaiheeseen, valintavaiheen. Ja tietysti ne oikeastaan tulee tuossa seuraavassa diassa, tulee sitten tuohon harjoitteluun liittyen, tulee näitä samoja asioita. Mä menen ajan säästämiseksi suoraan siihen. Mä nostaisin tästä nyt oikeastaan sen, että kun tässä on tämä psyyken juttu, eli korkea vaatimustaso harjoituksissa ja keskittyminen, tavoitteen tiedostaminen ja niin edelleen. Tämä on nyt laitettu tänne taitolaatikkoon. Niin yhtä lailla voi sanoa, että siihen fyysiseen harjoitteluun liittyen, niin kyllä se keskittyminen ja korkea vaatimustaso, niin se on yhtä lailla tärkeää. Ja niin kuin tuossa Rammikin jo kestävyysjuoksun todelta kohdalla totesi, niin kyllä se jokainen kestävyysharjoitus niin on yhtä lailla myös sitten tekniikkaharjoitus ja siellä sitä motoriikkaa ja juoksutekniikkaa kehitetään kevyissäkin harjoituksissa. Ehkä niin kuin isossa kuvassa se, että se toimintaympäristö mahdollistaa tässä tietysti sen paitsi määrällisesti kovemman harjoittelun, niin myös laadullisesti paremman harjoittelun. Eli se, että kun urheilija tässä vaiheessa menee sinne urheiluoppilaitoksiin, urheilulukioihin, ammatillisiin oppilaitoksiin ja sitten viime kädessä tuolla loppuvaiheessa 19-vuotiaana hakeutuu urheiluakatemioihin, niin siellä se valmennuksen taso omalta osaltaan on niin kuin sitä luokkaa. Meillä on siellä ammattivalmentajia, meidän parhaita valmentajia, jotka sitten voi sitten niin kuin sitä harjoituksellista tasoa sitä kautta siellä toimintaympäristössä tehostaa ja parantaa. Nostan tähän vielä käytännön esimerkkinä seuroihin sen, että jos mietitään sitä laatua ja kilpailunomaisuutta, niin pienillä asioilla voi siihen vaikuttaa määrittämään lähtöä etukäteen, käyttämällä lähtökelloa, tekemällä kilpailuomaiset rutiinit siihen harjoitukseen, niin se tuo ihan erilaisen tavan suhtautua siihen harjoitukseen myös sille nuorelle urheilijalle. Ja tässä sitten 18-vuotiaan lukiolaisen helmikuun harjoitusviikko. Se, että kun siellä vauhtia, taitoa, kanttia vihkosessa on näitä malliviikkoja, täytyy aina muistaa se, että tämä on aina yksi viikko vuodesta, eli se 365. 52 viikkoa vuodessa on se ratkaiseva. Se, mihin Timo tuossa jo aikaisemmin viittasikin, muun muassa sen hermoliasjärjestelmän kehittämisen näkökulmasta, että silloin kun lähdetään tekemään jotain nopeusharjoittelua, niin esimerkiksi näissä esimerkiksi tässä nyt on fysiikka- ja taitoharjoitukset on eritelty hyvin, no sitten sieltä löytyy juoksutekniikkaa, nopeusharjoitusta ja niin edelleen, mutta ne on näissä malliesimerkeissä voi sanoa, että melkein poikkeuksetta ympättynä sinne muun kestävyysharjoituksen yhteyteen. Totta kai se on yhtä lailla tärkeää, mutta nopeuden kehittäminen puhtaasti suhteellisen palautuneessa tilassa tai vaikkapa nopeusominaisuuksien kehittäminen, niin kuin sanotaan vaikkapa yhden harjoitusjakson aikana, niin itse ainakin näkisin niin, että siellä oikeasti silloin niitä löytyy niitä harjoituksia useita viikossa ja toisaalta sitten ehkä se muu harjoittelu siinä vaiheessa on vähäisempää silloin, kun jotain tiettyä ominaisuutta painotetaan. Ja täällä on myös sitten tänne, voisi sanoa, että lähes huippuvaiheen harjoitteluun liittyen myös näitä malliesimerkkejä. Meillä alkaa aika olla tässä vähissä, niin ei enää näitä sillä tavalla käydä läpi. Nämä löytyy täältä materiaalista, joka on myös sitten ladattavissa, myös tämä esitys sieltä kestävyys.fi-sivuilta. Tähän kehittymisen seurantaan liittyen tämä on yhtä oleellista tietysti kuin se itse harjoittelu, eli suunnitelmallisuus ja sitten sen
harjoituskauden aikana ominaisuuksien kehittymisen seuranta. Ilman sitä se harjoittelukin jää usein sitten vähän niin kuin tyhjän päälle. Harjoituspäiväkirjana meillä on esimerkiksi maajoukkueessa nyt otettu käyttöön e-locker. Kaikki ei sitä vielä käytä maajoukkueessa, mutta siihen on se mahdollisuus. Sitten se, että ei pelkästään se, että seurataan harjoitusmääriä, tehoja ja niin edelleen, niin seurataan myös näiden muiden ominaisuuksien ja tavallaan sen toimintaympäristönkin kehittymistä. Eli sillä henkilökohtaisella valmentajalla tai vaikkapa niillä sparraavilla liiton valmentajilla, akatemiavalmentajilla, niillä on tärkeä rooli myös siinä, että se kokonaisvaltaisuus siinä harjoittelun ja valmentautumisen seurannassa on niin kuin koko ajan mukana. No, tässä on sitten näitä meidän fysiikkatestejä nimenomaan tuolla oikealla, eli nämä on niin kuin meillä liitossa käytössä, eli tuossa kun on toi talenttitestit, niin ne on ne meidän ominaisuustestit, mitä me käytetään sitten noiden kestävyystestien lisäksi. VOL-ratatesti eli tonni vitosen ja kolmen tonnin rooli tuossa ilmeisesti tulee jatkossa olemaan vähäisempi, mutta et kolmonen vitonen radalla ja sitten ne maastotestit eri ikäluokissa vähän eri matkoja. Ja näitähän meillä tosiaan löytyy valtakunnallisesti noita ratoja. Ja näitä kannustan myöskin sillä seuravalmennuksessa käyttämään, koska se luo aina niin kuin laajempaa näkemystä siihen, kun laajasti tehdään näitä testejä, niin niitä on helppo sitten siirtää myöskin muun muassa sen suuntahuipulle ryhmään hakuihin, mihin näitä tarvitaan. Kyllä. Ja sitten se, että kun tuossa puhuttiin niistä testien tavoitetasoista, niin kyllä silloin kun puhutaan huippu-urheilijasta, huippusuunnistajasta, on sitten nuori tai aikuinen, niin kyllä nimenomaan tavoitteena on se, että kun ne tavoitetasot on sinne asetettu, niin se huipulle tähtävä urheilija, sen pitäisi pyrkiä olemaan aika lähellä sitä tavoitetasoa vähintäänkin kaikissa näissä ominaisuuksissa, ei pelkästään kestävyysominaisuuksissa tai sitten vaihtoehtoisesti niissä hermolihasjärjestelmää kuvaavissa testeissä. Ja vielä viimeisenä taito-ominaisuuksien analysointi, ja siinä ehkä on tullut isoimpia kehityksiä nyt viime vuosina sen tekniikan kehittymisen myötä, että pystytään GPS-seuralla näkemään se reitti, pystytään vertaamaan niitä aikaeroja erilaisten sovellusten kautta, käytetään pääkameroita, perässä juoksijoita, saadaan paljon enemmän sieltä dataa nyt irti kuin ehkä aikaisemmin. Ja sieltä on odottavissa myöskin sit niitä sekunteja pois ja ehkä nuorten kohdalla joskus jopa minuutteja pois, eli mistä se virhe lähtee rakentumaan, miten se saadaan kiinni. Sitä voidaan tehdä yhdessä valmentajan kanssa tai sitä voi urheilija yksin tehdä vertaamalla muiden suorituksia niin edelleen. Viimeinen kalvo on tämä meidän kilpaileminen, eli oikeastaan sieltä nostetaan se, että meillä tapahtuu 14-vuotiaissa isoin muutos siinä, että meillä 14-vuotiaat on ensimmäistä kertaa SM-kisoissa mukana sprintissä, pääsee myöskin keskimatkalle, ja sitten kun tullaan 15-vuotiaaksi, niin siellä alkaa sitten tavallaan semmoinen täyskäsi sen osalta, että siellä on kaikki SM-kisamatkat, ja sitten siellä tulee myöskin nuorten EM-kilpailut, eli sinne 16-18-ikäisille. Sitten siellä on nuorten MM-kilpailut, nuorten Eurooppa-kappi ja näin edespäin. Eli tähän se kilpailijan polku kehittyy, että täällä ollaan nuorena jo itse asiassa aika niin kuin kovien kisojen äärellä. Nuorena lapsena opetellaan kilpailemaan, kiinnitetään lajiin kavereiden kautta. Sitten siinä välissä on sopivia haasteita siinä kilpailemisessa, ennen kuin sitten mennään sinne tavallaan huippupuolelle. Siinä varmaan alkaa olla meidän kokonaisuus, niin pysytään suunnilleen paketissa. Kiitoksia. Kiitos.